Jees, tervetuloa vaan kaikille Suomi AI-podcastin 4. jaksoon. Ja meillähän tosiaan podcastin ajatuksena on tuoda näkyville suomalaisia AI-tekijöitä ja yrityksiä. Ja tietenkin tavoitteena näyttää konkretiaa, eli päästäisiin demoamaan ihan oikeita tekoälyä hyödyntäviä softia. Ja niin näiltä pohjilta lähdetään liikenteeseen tänäänkin. Ja meillä on vieraana Mirva Härmä. Tervetuloa Mirvalle. Kiitos Matti. Oikein mukava päästä jakamaan tätä meidänkin tekoälyilosanomaa tähän podcastiin. Yes. Ja sitten Tobias Long toisena. Tervetuloa Tobias. Yes. Ja projektin nimihän on Project Buddy. Näin mä ymmärsin. Ja teillä on tämmöinen niin kuin projektipäällikön tekoälyassistantti. Ja olette sitä lähteneet kehittämään. Ja mua kiinnostaisi, mä oon teidän kanssa niin kuin pari kertaa jutellut tätä ennen, mutta jos kertoisitte vähän niin kuin omista taustoista ja siitä, että miten olette niin kuin alun perin ajautunut niin kuin yleensäkin tekemisiin tekoälyn kanssa. Ja olisi ihan kiinnostava kuulla tämä tarina, niin aloitteletko vaikka Mirva alkuun? Miten sä oot törmännyt tekoälyyn ja mitkä sun taustat on? Aloitetaan toisinpäin, eli ensin sieltä taustoista. Mulla on itsellä yli 20 vuoden pitkä historia projektien johtamisesta ja sitä myöden sitten tullut aika lailla erilaisissa projekteissa toimittua kädet savessa sitten oikeastaan niin kuin miten sitten päädyttiin tähän tekoälymatkaan projektihallinnassa, niin lähti viime keväänä liikkeelle semmoisesta yhdestä puhelinsoitosta, joka sai käytännössä niin kuin, liikkeelle ajatuksen siitä, että miksi tätä kaikkea hallinnollista työtä, mitä projektipäällikkönä joutuu tekemään, niin miksi ei voisi tekoäly tehdä sitä mun puolesta. Se puhelu sattui vielä kaiken kukkuraksi osua sellaiseen ajankohtaan, että yhden ison hankkeen tämmöistä ohjausryhmän materiaalia ja siihen liittyvää tilanneraporttia aineistoa olin tekemässä ja koostamassa. Sitten kun aina kasaat monesta eri lähteestä tietoja ja sitten joka ikinen kerta jää se semmoinen pieni harmitus, että mä en kerkiä oikeasti analysoimaan tämän projektin tilannetta. Se on vähän niin kuin tällaista staattista työtä ja se oikein niin kuin ajattelu ja semmoinen analysointi jää tekemättä, koska sitten siihen ei ole aikaa. Siitä sitten startti liikkeelle pienellä business-innovaatiosetelillä ja pieni pokki, kokeilu, että voiko nämä mun ajatukset oikeasti toteuttaa niin kuin tällaisena tekoälypohjaisena sovelluksena. Se osoitti sen, että kyllä pystyy. No sitten alkoi tämmöinen pieni alihankintaverkoston rekrytointi ja ensimmäinen lanseerattava versio 10.3. tänä vuonna ja sen jälkeen sitten vielä nälkä kasvoi syödessä ja nyt ollaan tekemässä vielä sitten entistä ehompaa ratkaisua. Kyllä. Tämä on se niin kuin historia tässä. Eli käytännössä niin kuin vuodessa, oliko noin vuosi? Kutakuinkin. Itse asiassa voi sanoa, että aika lailla. Muutama ehkä kuukausi päälle. Joo. Pakko sanoa tähän väliin, että tämä kertoo niin kuin aika paljon tästä, että millä nopeudella tavallaan nykyään niin kuin pystytään yleensäkin ideasta tavallaan sovellukseksi asti tekemään. Toki joku voi tehdä niin kuin, jopa nopeamminkin, mutta se on aika nopea tavallaan niin kuin julkaistavaksi tuotteeksi kuitenkin. Ja tavallaan se, että sulla niin kuin, sä ilmeisesti et ole aikaisemmin mitään sovellusta julkaissut, että tavallaan ei ole semmoista kokemusta, vai onko? No siis tämä on mun ensimmäinen tämmöinen niin kuin oikeasti tällainen tuotekehitysprojekti ja tavallaan niin kuin ensimmäinen tämmöinen lempilapsi.
Sitten totta kai, niin kun, no meillä oli sen POCin jälkeen, siinä oli jokunen kuukausi semmoista niin kuin tyhjäkäyntiä, että siinä tavallaan niin kuin itse kävin paljon pohdintaa, että lähteekö tähän leikkiin vai eikö lähtee, ja sitten niin kuin, että no joo lähtee, ja tavallaan se, että koko meidän niin kuin tiimi oikeastaan niin tekee paljon muutakin kuin pelkästään tätä, joka sitten tietysti myöskin hidastaa tavallaan sitä etenemistahtia, kun ei me olla tekemässä tätä niin kuin 8-4 joka päivä, vaan me tehdään tätä niiden kaikkien muiden tehtävien ja toimeksiantojen ja velvoitteiden rinnalla. Et vähän on ollut sellaista yötyötä, viikonlopputyötä, kaikkea. Kuulostaa tosi lailla samanlaiselta kuin nykyisen niin kuin edustamani yrityksen toiminnan alkuajat, että niin kuin aika monesti ehkä se yhdistävä tekijä just, että on tavallaan selkeä tarve ja niin kuin intohimoa lähteä tekemään ja tietää, että tästä on niin kuin tosi paljon hyötyä monelle, niin siitähän ne parhaat sovellukset ja tavallaan semmoiset hyödyllisimmät monesti lähtee. Mutta joo. Kiitoksia. Haluatko jotain muuta, Mirva sanoi, vai lähdetäänkö Tobiaksen esittelyyn? No, tähän kohtaan oikeastaan semmoisen asian vielä haluaisin sanoa, että yksi, niin kun itsellä on kuitenkin pitkä historia niin kuin hyvin erilaisten projektien johtamisesta niin, ja siitä kulttuurista, kun on puhuttu joskus, että millä tavalla niin kuin IT ei saisi olla itseisarvo, vaan sen pitää tukea sitä liiketoimintaa. Niin mä oon tämän meidän tuotekehitysprojektin niin kuin aikana tullut siihen tulokseen, että tämmöiset niin kuin tekoälypohjaiset sovellukset ja sen kehittäminen tuo entistä lähemmäksi tavallaan sen liiketoiminnan. Kun nythän, niin kuin jos ajatellaan esimerkiksi ProjectBudin kehitystä, niin siellä pitää olla mun aivot tavallaan ja mun kokemus siitä, että miten ja mitä asioita sieltä niin kuin siitä datasta pitää sen tekoälyn osata nostaa ja millä tavalla sen pitää osata käsitellä sitä. Eli tavallaan se prompti sanotetaan sillä liiketoimintaosaamisella. Kyllä, joo. Itse kyllä mä oon täysin samaa mieltä, että ja varsinkin totta kai teillä, kun teillä on tavallaan se oma liiketoiminta ja sitten tämä on tämmöinen niin kuin spin-offi niin sanotusti, niin se sun on pakko niin kuin tuoda se omat aivokalut tavallaan siihen niin kuin tekoäly hyödynnettäväksi tai ohjelmista hyödynnettäväksi ja sen prosessin. Sun pitää tuoda se prosessi niin kuin konkreettisesti, niin siinä on pakko niin kuin kiteyttää ja järjestellä niitä omia ajatuksia, että mitä tämä niin kuin oikeasti on ja pistää ne niin kuin sinne paperille ja koodiin että tälleen tämä niin pitää tehdä, että tämä tehdään fiksusti. Mutta joo, ihan varmasti just tälleen. Mites Tobias? Mitenkä tulit tähän projektiin ja minkälaista historiaa sulla on? No, mulla on ohjelmistokehitystä tuosta vuosien varrelta ja nyt tässä kun tuli toi tekoäly ja muu, niin tavallaan siihen kiinnostunut just tosi vahvasti ja siinä on nyt erityisosaamista tavallaan siinä mulla. Ja nythän mä vastaan tuosta ProjectBudin teknisestä toteutuksesta kokonaan. Ja se tavallaan, kun tuommoisia uusia tekniikoita tulee, ChatGPT ja muuta, niin ne tosi paljon kiinnostaa mua. Ja tavallaan, kun löytää tavallaan sen oman jutun, niin sitten pystyy just tavallaan tekemään sitä ihan täysillä tavalla silleen, että siitä tulee just semmoinen, mitä sä haluat, että sitten tulee. Kyllä. Joo, toi on varmasti mahtava haaste. Sen verran en ole itsekään niin koodari enkä kehittäjä, että mä tulen niin markkinoinnin ja myynnin puolelta, mutta kiinnostaa, että minkä tyyppisiä ohjelmistoja olet niin aikaisemmin koodannut tai minkälaista koodausta olet tehnyt? Semmoisia chattibottipalveluja ja sitten mitä koulun ohessa on tehnyt tietysti koulussa. Ja sitten ihan vapaa-ajallakin muuta semmoisia asiakasprojekteja, muita muuttofirmalle semmoisia hallinnointijärjestelmiä ja sen semmoista. Joo.
Joo, mutta tuossa sulla on ollut niin kuin, tavallaan alusta asti kuitenkin toi tekoäly siinä niin kuin, Joo, kyllä. yhtenä tosi keskeisessä roolissa. Kyllä. Kyllä, joo. Tässä nyt lähiaikoina tein koulussa päättötyönä semmoisen projektin just koululle, että ne vaan halusi semmoisen tikettijärjestelmän, helpdesk-järjestelmän, että uusi sitä vanhaa ja miettii ihmistä tekemään, niin siinä on tavallaan integroitu just tekoäly siihen järjestelmään, että tavallaan se on ensimmäinen, mun tietääkseni, ensimmäinen tavallaan tekoälypohjainen järjestelmä, mikä niin kuin koulut on ottanut sitten niin käyttöön. Aivan. Tavallaan se on just tosi hyvä juttu omasta mielestä, tosi tavallaan kiinnostavaakin, että miten tämä tulee tässä niin kuin etenemään, että miten muutkin koulut tavallaan ottaa tuommoisia juttuja niin kuin niiden omiin järjestelmiin mukaan. Kyllä, joo toi niin kuin julkinen puoli on muutenkin todella kiinnostava, että nyt kun taistellaan tavallaan siitä, että valtion laina vaan kasvaa ja sitten pitäisi jotenkin niin kuin tehostaa, niin kyllähän niin kuin mä itse näen, että toi tekoäly tosi isossa roolissa sekä niin kuin terveydenhoito että koulutuspuolella, että sillä pystyttäisiin tehostamaan asioita. Siellä on todella paljon mahdollisuuksia, koko ajan näkee niitä enemmän. Mutta hei, kiitos Tobias esittelystä. Mä voisin oikeastaan Mirvalta kysyä seuraavaksi vielä, että niin kun, ennen kuin mennään sinne demoon, mitä me kaikki odotetaan, niin mitkä on tavallaan siellä projektihallinnassa niin kun ne haasteet, mitä nimenomaan haluatte tällä Project Buddylla ratkaista, niin mistä se tavallaan, jos sieltä muutamia niin kuin haasteita nostat, nämä on niin kuin kiinnostavaa kuulla, koska siitähän se tavallaan se liiketoiminta tulee, että te pystytte ratkaisemaan ne haasteet. Joo, eli haasteena ennen kaikkea se, että projektin hallinnan pitäisi olla myöskin tiedolla johtamista. Eli jos ajatellaan niin kuin pitkiä hankkeita ja isoja projekteja, niin aika usein ne menee pitkäksi. On se sitten niin kuin aikataulullisesti tai budjetin näkökulmasta tai mistä muusta syystä tahansa, että tavallaan niin kuin ei saavuteta niitä tavoitteita, mitä halutaan ja sit niin kuin ihmetellään, että minkä takia juurikin esimerkiksi julkishallinnossa saattaa projektit kestää 10-15 vuoteen. Ja sitten budjetit ei todellakaan ole pysynyt niissä miljoonissa, mitä sinne alun perin on laitettu. Niin mun näkemys on se, että aika pitkälti syynä on se, että sitä projektia ei oikeasti johdeta tavallaan niin kuin tiedon näkökulmasta. Aivan. Vaan se on ikään kuin semmoista vähän niin kuin reaktiivista, enemmänkin niin kuin reaktiivista tapaa johtaa projektia. Tämä tehtävä myöhässä ja niin edelleen. Vaan se, että kun sulla on tekoäly siinä tukena ja tietyllä tavalla niin kuin tuottamassa sitä niin kuin myöskin ikään kuin ulkopuolista näkökulmaa siihen, että missä aidosti oikeasti mennään ja nostamassa sieltä niitä niin kuin key-issueita, että tämä asia, huomioi tämä on nyt selkeästi asia, joka vaatii niin kuin projektipäälliköltä jonkun asteisia toimenpiteitä. Ai että. Oliko siinä vai oliko vielä muitakin? Joo, ja sitten oikeastaan kaikki tämmöinen budjetin hallinta tai kustannusten hallinta. Mä oon itse myöskin kouluttanut pitkään projektipäälliköitä, jonka kautta tavallaan itselle on tullut sitä vähän eri alojen projektipäälliköiden tämmöistä ajatusta ja näkemystä siitä, että tavallaan mistä on saanut sen ymmärryksen, että ei ymmärretä sitä, että mikä on esimerkiksi kustannusten ennustamisen merkitys projektin etenemän näkökulmasta. Että jos sulla on projekti jatkuvasti jää budjetissa alle
sen ennustetun, niin todennäköisesti sulla on ongelma. Ja se ongelma on mahdollisesti se, että syystä tai toisesta ei edetä toivotussa tahdissa. Ei ole resursseja oikeasti tarpeeksi tai joku muu ikään kuin jarruttaa sitä projektin etenemään. Miksei saada asioita niin kuin kulkemaan ja rullaamaan. Ja nyt kun meillä on niin kuin Project Buddy, joka selkeästi näyttää sen, että hei, nyt tässä on ennustettu, täällä on niin kuin toteuma, ja sitten jos sä alat sitä koko aika seurata, ja Project Buddy myöskin kertoo, että hei, nyt olisi syytä kiinnittää tähän asiaan huomioon. Sitten yksi asia on riskienhallinta. Se ei ole koskaan niin kuin projektipäällikölle semmoinen ikään kuin helppo asia aina tunnistaa niitä riskejä siinä vaiheessa, kun suunnitellaan sitä projektia. Mutta nyt Project Buddyn avulla niin kun sieltä sä voit hyödyntää sitä tekoälyä siellä taustalla ja se nostaa sulle niin kun hyviä riskejä. Ja tämä on ihan niin kun, koestettuakin jo, että on saatu käytännön näkemyksiä siitä, että wow, osuu tosi hyvin oikeeseen. Aivan. Mahtavaa. Joo, mutta on toki vaatinut meiltä sitten aika paljon semmoista niin kuin jumppaamista sen promptaamisen kanssa. Joo, ihan varmasti kyllä. Mutta tavallaan siksi mä niin kuin innostun tästä tosi paljon, koska nämä kuulostaa niin kuin just siltä, että mitä tavallaan odotetaan, että tekoälyllä voitaisiin ratkaista. Että nyt jos tavallaan se projektin johtaminen on sitä niin kuin jatkuvaa tulipalon sammuttamista, niin silloinhan sitä analyysiä ei ehditä tehdä, minkä taas se tekoäly voisi tehdä. Ja myös se tavalla, että se ymmärtää tavallaan sen, että nyt sulla voi olla tulossa tämmöisiä haasteita niin kuin etukäteen. Niin sit se ei ole enää sitä tulipalon niin kuin sammuttamista, vaan sä oot sen niin kuin projektin päällä. Tuohan siinä varmasti. Joo, ja sitten tavallaan semmoinen asia, mitä tuolta niin kuin, sitten taas niin kuin projektin ohjausryhmätasolta on kuullut, niin aika usein niin kuin ohjausryhmän materiaalit, eli ne niin kuin tilannekatsaukset ja raportit ja tiedot siitä, että miten projekti etenee, niin ne on aina projektipäällikkönsä näköisiä. Ja sitten organisaatiossa on kuitenkin johtajia, jotka lähtökohtaisesti istuu monien eri projektien ohjausryhmän jäseninä tai puheenjohtajina. Niin sitten aina katsoa se, että tämä projektipäällikkö tuo tämän näköistä ja tämä tuo tämän näköistä ja niin edelleen. Sen sijaan, että nyt kun niin kuin, tavallaan organisaatiossa kaikki käyttäisi Project Buddya, niin raportti on aina samanlainen. Ja se on myöskin puettu johtajan niin kuin johtotasoiseksi. Eli raportti tuottaa executive summarin, joka ei ole semmoista niin kuin, projektijargonia, vaan se on niin kuin, ymmärrettävää kieltä. Just näin. Hei, eiköhän me mennä demoon tässä vaiheessa? Mennään demoon tässä vaiheessa. Tämä on niin mielenkiintoinen aihe, että tästä voisi niin kuin pelkästään puhuakin vaikka kuinka. Kyllä. Joo, ja varmasti jatketaan keskustelua, mutta jes, mennään demoon. Joo. Sopivasti aiheeseen tehty tai nyt otettu Project Buddyin tämmöinen projekti kuin tekoälyavusteisen projektinhallinnan tuotekehitys. Tämä on kuvitteellinen projekti ja käydään sen kautta sit vähän läpi, että mitä kaikkea Project Buddy sitten tekee ja millä tavalla projektipäällikkö pystyy sitä hyödyntämään. Ennen kaikkea nyt tietysti niin kuin pitää muistaa Project Buddyn kanssa se, että se tarvitsee taustatietoa voidakseen sitten riittävän hyvin avustaa projektipäällikköä muun muassa tavoiteasetannassa ja tehtävien tunnistamisessa ja riskien tunnistamisessa. Eli sen takia lyhyesti
pitää Project-Buddyyn projektia luodessaan antaa jonkunnäköinen ikään kuin background-kuvaus tai description sille projektille, että mistä siinä oikeastaan on kyse. Projektille annetaan päämäärä ja aikataulut ja sitten meillä onkin noin lähtökohtaisesti Project-Buddyyn luotuna. Tavoiteasetannassa Project-Buddy auttaa projektipäällikköä tunnistamaan siihen päämäärään ja siihen annettuun descriptioniin tai backgroundiin liittyen erilaisia tavoitteita. Ja projektipäällikkö voi myös siis itse luoda tavoitteen ja sitten pyytää käytännössä Project-Buddylta, että voiko tarkistaa, että onko se nyt niin sanotusti SMART-tekniikan mukaisesti kuvattu. Mutta lyhyesti, eli tehdään myös projektipäällikkö niin kuin ikään kuin voi tehdä tämmöistä laadun varmistusta sitten sille omalle tekemälleen työlle. Ja tavoitteiden tunnistaminen tapahtuu käytännössä yhtä nappia painamalla. Täällä kerrotaan alareunassa aina, että missä mennään. Toki välillä voi hetken aikaa kestää, jos tekoäly on kuumimmillaan, mutta muutama minuuttia kauemmin se ei kestä. Tänne sitten Project-Buddy antaa ehdolle erilaisia tavoitteita, jotka sitten projektipäällikkö voi itse katsoa, että onko valideja tähän projektiin vai ei. Ja jos kokee, että on ihan semmoisia sopivia tavoitteita ja haluaa sitten ottaa mukaan siihen projektiin, niin sitten voi valita sen joko kaikki tai osan ja painaa sitten apply ja sen jälkeen tavoite löytyy sitten myös täältä Project-Buddysta. Kyllä. Eli Project-Buddy tässä kohtaa niin kuin pyrkii myöskin tunnistamaan tämän projektin kontekstin ja sitä kautta tuomaan sitten erilaisia lainsäädäntöön esimerkiksi liittyviä tavoitteita tai tehtäviä, jotka on syytä huomioida. Aivan. Jo tässä oikeastaan niin kuin pakko just kysyä, että mistä se tavallaan hakee, just vaikka joku lainsäädäntöön liittyvä juttu tai joku tämmöinen, niin mikä on tavallaan se data, mistä se saa sen tiedon, että näissä niin kuin aina se dataa tarvitaan jostakin, niin mistä se etsii tavallaan sen tiedon? Tiedon Project-Buddy poimii käytännössä siitä, mitä tänne projektia perustettaessa on annettu. Ja käyttää sinne myöskin sen projektin nimeä. Et jos nyt esimerkiksi ajatellaan, että on vaikka joku tietoturvan kehittämiseen liittyvä projekti, niin Project-Buddy ottaa siitä tavallaan sitä kontekstia sekä projektin nimestä että tästä taustasta, mikä tänne on kirjoitettu, että sitten siitä projektin päämäärästä. Joo. Että ihan tyhjästä Project-Buddykaan ei pysty projektia luomaan. Joo, kyllä. vaikka paljon pystyykin. Niin, kyllä. Ja sitten projektipäällikkö voi täällä sitten tietysti itse ylläpitää sen projektin ja pitääkin ylläpitää tavallaan sitä tietoa, että missä mennään niiden tavoitteiden niin kuin toteutumisen osalta. Että ollaanko niin kuin juuri parhaillaan työstämässä jotakin tavoitetta tai onko joku tavoite sitten oikeasti jo saavutettu. Kaikki tavoitteethan ei tule koskaan kesken projektin valmiiksi, vaan vasta projektin päättyessä, mutta noin niin kuin lähtökohtaisesti sitä tietoa pitää sitten vaan pitää ajan tasalla. Kyllä. Sitten Project-Buddyssa Project-Buddy itsessään meillä ei ollut ajatus semmoinen, että tämä olisi puhtaasti niin kuin tehtävien hallintaan. Mutta totta kai, jotta Project-Buddy pystyy luomaan tilannekatsauksen
tai ohjausryhmän materiaalin, niin totta kai pitää olla tietoa siitä, että minkälaisia tehtäviä ja missä ne menee. Kyllä. Mutta ajatus on niinku tavallaan se, että tuossa syksyn aikana me tullaan integroimaan tämä yleisimpiin niinku tehtävähallinnan järjestelmiin, jolloin niinku se data voi tulla sieltä tai se voi mennä täältä sinne päin, kummin päin nyt sitten ikinä halutaankaan, mutta lähtökohtaisesti. Haluatko mainita että mitä integraatioita esimerkiksi? Esimerkiksi Jira-integraatio on syksyllä tulossa tähän. Tuttu. Ja Project Buddy myöskin käytännössä tunnistaa sekä projektin vaiheet, eli Project Buddylla voi projektipäällikkö tehdä myöskin projektin osittamisen. Tässä tapauksessa nyt on käytetty ihan perinteisiä valmistelusuunnittelu- ja toteutusvaiheita, mutta monesti liiketoiminnan kehityshankkeissa esimerkiksi ei välttämättä suoranaisesti puhuta tällaisista vaiheista, vaan sieltä löytyy kaikkea muutakin. Mutta Project Buddy tunnistaa, eli tässä tapauksessa hän nyt ehdottaa esimerkiksi uutta vaihetta tänne, että nyt kannattaisi suorittaa jonkunasteinen testausvaihe. Ja ehdottaa myöskin sinne liittyviä tehtäviä ja aikatauluttaa ne tehtävät. Tämä on niin kuin ehdotus tavallaan Project Buddylta, että missä aikataulussa kannattaa tehdä ja mitä. Ja suhteessa noihin muihin tehtäviin, mitä siellä on jo. Kyllä. Ja suhteessa tavallaan siihen projektin niin kuin alku- ja loppuajankohtaan, mitä projektia perustettaessa on annettu. Kyllä. Ja samalla tekniikalla taas projektipäällikkö voi joko hyväksyä kaikki ehdotukset tai hyväksyä vaikka vaan nyt jotkin riippuen siitä, että miten itse tavallaan kokee, että kuinka valideja ne asiat on sinne niin kuin omaan projektiin. Eli vielä tarvii vähän ihmistäkin. No vielä tarvii kuitenkin ihmistäkin, että ei meistä ihmisistä valitettavasti vielä päästä projektipäällikköönä eroon. Kyllä. Ja ennen kaikkeahan tässä kaikessa niin kuin ajatus on se, että tämä helpottaa sitä projektipäällikön manuaalista työtä ja antaa tavallaan enemmän aikaa sille ihmisten johtamiselle. Joo. Koska projektissa ainakin mun mielestä tärkeintä on niin kuin ihmisten johtaminen. Toki asioiden johtaminen myöskin, mutta oleellista on se, että vaikka sulla olisi kuin hyvin tehtävät hanskassa ja jotain muuta, niin jos et sä projektipäällikkönä saa ihmisiä johdettua, niin sitten ei kyllä etene asiatkaan. Kyllä. Project Buddy antaa samalla tänne sivulle koko aika ikään kuin insightia. Eli projektipäällikkö pystyy koko aika seuraamaan, että missä mennään jonkun tietyn projektivaiheen niin kuin tehtävien osalta. Että valmisteluvaihe täysin valmis ja suunnitteluvaihe ja niin edelleen. Ja sitten myöskin Project Buddy ikään kuin paljastaa sit sen, että jos sinne jäisikin jotain tehtäviä, mitkä ikään kuin vähän niin kuin menis ohi projektipäällikön silmien, että joku asia on tekemättä, niin sitten myöskin täältä näkee vähän sitä insightia sit siitä, että miten oikeasti menee. Kyllä. Milestoneit voit myöskin joko kirjata ihan itse, tai sitten voit pyytää Project Buddya tunnistamaan milestoneit. Ja samalla logiikalla taas mennään tämänkin näytön osalta, että tavallaan statuksia pitää ylläpitää ja näkyy tavoitellut valmistumispäivät ja niin edelleen. Riskienhallinta löytyy myös täältä sitten ja sama metodiikka myös täällä, eli voit joko itse kirjata riskejä tai sitten voit pyytää tekoälyä tunnistamaan riskejä.
Ja nyt mitä tietysti niin kuin säntillisemmin on tätä projektia ehtinyt jo suunnitella, eli että on myös tavoitteet määritelty ja taskejä löytyy ja milestoneja, niin sen tarkempaa riskien tunnistamista Project Buddy pystyy tekemään. Ja näitä voi periaatteessa, koska riskitkin muuttuu aina riippuen siitä, että missä projektin vaiheessa mennään, niin missä tahansa vaiheessa voi aina ottaa uudestaan niin kuin Project Buddyn apuun ja pyytää tunnistamaan riskejä. Aivan. Ja kustannustenhallinta, niin vuositasolla voidaan viedä budjetti eri kategorioittain ja sitten oleellista on tietysti se, että kustannuksia myöskin päivitetään ja pidetään niin kuin ennusteita ajan tasalla sekä sitten toteutuneita kustannuksia. Ja näihin pohjautuen sitten Project Buddy antaa sitten tietysti näkemystään siitä, että missä mennään budjetin suhteen. Kyllä. Ja nämä on niin kuin manuaalisesti lisättäviä. Nämä on nyt vielä toistaiseksi manuaalisesti lisättäviä, ellei sitten niin kuin jossakin kohtaa päädytä siihen, että tämä voitaisiin Project Buddy esimerkiksi integroida johonkin taloushallinnon järjestelmään, joka tarkoittaa sitä, että silloin voisi projektikustannukset tulla suoraan sieltä tänne. Kyllä, että jos ne on siellä tiliöity, niin ne voisi tulla sieltä sitten. Niin. Kyllä. Ja sitten Project Buddysta voi sitten tämä niin kuin, projektipäällikkö tosiaan tästä seurata sitä, että miten hyvin nuo toteutuneet kustannukset versus sitten ennustaminen kulkee käsi kädessä. Ja myöskin pyytää tekoälyä antamaan sitten tämmöinen niin kuin analyysi ihan niin kuin pelkästään projektin kustannuksista. Joo. Ja tänne tupsahti noin muutamassa silmänräpäyksessä tieto siitä, että miten budjettia on käytetty, eli mihin se nyt näyttää tällä hetkellä ikään kuin painottuvan, ja mikä on sitten analyysi siitä, että millä tavalla budjetti on toteutumassa tai onko mahdollisesti sitten ylittymässä. Joo. Ja täällä on muun muassa todettu, että yleisesti ennusteet ovat olleet lähellä toteumaa, mutta kehityksessä ja testauksessa on havaittavissa joittaisia ylityksiä. Eli tuon voi sitten johtoryhmässä fiksuna lukea suoraan tuosta. Kyllä, juuri näin. Kyllä. Kuulostaakin vielä oikein fiksulta. Joo, ja sitten jos ajatellaan, että kuinka usein projektipäälliköltä saa näin hyvää analyysiä projektin budjetista, niin en kyllä. En sano tähän nyt sen kummemmin. ja sitten niin kuin myöskin trendiä kertoo, että sovelluskehityksen kulut on ollut korkeimmillaan tammi-kesäkuussa ja niin edelleen. Ja semmoista. Joo. Ja sitten seuraavaksi oikeastaan niin voisin näyttää sen oleellisimman yhden, mistä tämä kaikki lähti liikkeelle. Eli siitä projektin raportoinnista. Ja sittenhän se vaan se nälkä kasvoi tässä tuotekehityksen edetessä koko ajan. Ja siksi tästä syntyy tämmöinen ihan kokonainen projektihallinnan järjestelmä. Mutta se lähti oikeasti liikkeelle siitä, että jos sä ajattelet tätä kaikkea, että mun pitäisi niin kuin pystyä, että projektipäällikön pitää pystyä analysoimaan niin kuin tehtävien tilanne, tavoitteiden täyttymisen tilanne, riskien tilanne, kustannukset ja niin edelleen. Niin sen sijaan, että mä teen tätä, niin kuin, että mä alan kasailemaan sieltä ja täältä ja tuolta, niin mä voin yksinkertaisesti mennä Project Buddyin, kun mä oon vaan pitänyt noita statuksia tuolla yllä ja kustannuksia yllä. Niin mä voin tänne mennä ja mä kerron nyt sitten, että mä haluan vaikka
otetaan nyt vaikka 2 viikon raportti projektin tilanteesta. Eli mä haluan nyt 1.6.–15.6. rapsata, vaikka nyt mennäänkin vasta 11. päivässä, ja sitten mä kerron projektpadille, että seuraavan kerran mä ehkä haluan raportoida niin kuin, vaikka kuun loppupuolella. Tämä voi yhtä hyvin olla vaikka kuukauden jakso tai viikon jakso tai 3 kuukauden jakso. Ihan siitä niin kuin projektipäällikön tahtotilasta ja raportointijaksosta riippuen. Mä olisin voinut antaa tuossa muun muassa esimerkiksi vaikka jotain lisädataa tämän analyysin pohjaksi. Eli mä olisin voinut vaikka laittaa tänne noin projektiryhmän pöytäkirjat ja vaikka edellisen ohjausryhmän pöytäkirjan ja niin kuin, mitä tahansa, mutta nyt ei ole testiaineistoa semmoiseen. Joo. Nyt hätäisimpänähän tässä nyt tietysti saattaa olla, että no miksi toi nyt ei sitten generoi tuota raporttia niin kuin ihan silmänräpäyksessä. No ei se projektipäällikkökään tee sitä ihan silmänräpäyksessä. Ja projektpadi tässä kohtaa analysoi tosi paljon dataa. Eli, joo, kyllä. Tämä on vähän niin kuin ChatGPT Deep Search, että se vähän aikaa pohtii niitä asioita ennen kuin se antaa tavallaan ne tulokset. Kyllä, juurikin näin. Tuossa on nyt kesäkuun raportti. Ja jos mennään katsomaan, että mitä kaikkia niin kuin, asioita projektpadi sitten kertoo projektin etenemisestä, niin ylipäätään tämmöisen niin kuin yleistatuksen, joka tällä hetkellä näyttäisi olevan oranssi ja vaatisi pikkasen huomioon muun muassa niin kuin, tehtävien edistäminen ja niin edelleen. Budjetti näyttäisi olevan kunnossa. Ja riskistatus vaatii vähän huomioon. Ja täällä on nyt sitten kerrottu, että mitä riskejä tavallaan niin kuin projektpadi haluaa nostaa. Eli tätä hyödyntäen sitten projektipäällikkö voi myöskin katsoa ja raportoida ohjausryhmälle, joka pystyy sitten taas niin kuin ottaa kantaa siihen, että millä tavalla voidaan vahvistaa sitä projektin etenemistä niiden tiettyjen asioiden osalta. Kyllä. Ja projektpadihan siis antaa myös tänne sitten tällaisia oikeinkin tarkkoja tietoja sitten siitä riskistatuksesta. Ja kertoo myöskin positiivisia riskejä, eli kaikkihan ei aina ole välttämättä niin kuin negatiivisia riskejä, vaan projektissa voi joskus olla jopa positiivisia riskejä. Tämä myöskin sitten kertoo tavallaan niin kuin early warnings, eli seurataan aktiivisesti kilpailijoiden tuotejulkaisuja ja siis antaa suosituksia siitä, että mitä kannattaa nyt sitten tässä kohtaa seurata. Aivan. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Joo, ja sitten taskit ja milestoneit niin myöskin kertoo sitten vähän tarkemmin siitä, että mitä tunnistettuja niin kuin issueita täällä tavallaan on ja sitten tärkeimmän prioriteetin tehtävät nostaa ylös, jotta niihin pystyy sitten myöskin panostamaan. Joo. Kyllä. Ja omalla tavallaan niin kuin, projektpadin ajatus on myöskin se, että jos ajatellaan sellainen niin kuin projektihallinnan niin kuin teorian näkökulmasta, niin ohjausryhmän kuuluu olla päättävä foorumi, eli ei pelkästään tilannekatsausfoorumi. Joo, nimenomaan. Mieluummin just silleen päin. Niin toisaalta miksi tarviskaan edes pitää,
koska jokainen ohjausryhmän jäsen voisi käydä katsomassa säännöllisesti raportin. Kyllä, kyllä. Joo, ja lähinnä just sitten katsoa, että käsitellään sitten semmoisia asioita, vaikka mitkä siellä lukee just, että näihin kannattaisi kiinnittää huomiota ja pitäisi tehdä päätöksiä, niin sitten käydään ne asiat siellä ohjausryhmässä läpi, että voidaanko tehdä tämä päätös ja niin edelleen. Pääsee keskittyä siihen. Erittäin hyvä. Hei, Joo, sano vaan. Joo, vielä meinasin näyttää AI-chattia. Oliko meillä siihen vielä aikaa? On. Meillä on aikaa. Joo. Eli me ollaan haluttu tuoda se tekoäly tietyllä tavalla niin kuin lähelle sitä käyttäjää. Ja sen lähestyminen käyttäjää tulee vielä kehittymään tuossa alkusyksyn aikana. Mutta nyt ollaan jo niin kuin melkein siellä, missä halutaan olla. Eli projektipäällikkö voi tosiaan tehdä näitä asioita täältä ikään kuin eri niin kuin, valikoiden kautta tai toimintojen kautta, mutta projektipäällikkö voi ihan yhtä hyvin vaan jutella projektpani AI-chatin kanssa. Eli voi halutessaan pyytää, että analysoi tavoitteet ja tee niistä niin sanotusti SMART-periaatteiden mukaiset. Tai voi pyytää, että voisitko tunnistaa puuttuvat tehtävät. Aivan. Ja siinä vaiheessa, kun projektpadi tunnistaa jotakin puuttuvia tehtäviä tuolta projektista, niin kun hetken aikaa odotetaan, täällä alkaa olla sen verran paljon dataa, niin sitten projektipäällikkö voi pyytää, että luo näistä tehtävät. Ja kun projektipäällikkö sanoo, että luo tehtävät, niin ne sitten ilmestyy tuonne tehtävien hallintaan. Aivan, eli ne tulee suoraan sinne. Ne tulee suoraan tänne. Tarkoittaa tosiaan myöskin sitä, että nyt ei enää olla semmoisessa niin kuin, ikään kuin generatiivisen tekoälyn keskustellaan vähän jossakin ja otetaan copypasteja tai nostetaan niitä Exceliin, vaan että tätä kautta sitten käytännössä kaikki on tämän järjestelmän hallinnassa. Ja samoin voi pyytää tunnistamaan riskejä tai pyytää tekemään talousanalyysi. Ja sitten tämän projektpadin niin kuin chatin kanssa voi keskustella periaatteessa mistä tahansa tähän projektiin liittyvästä asiasta. Ja niin kuin ennen kaikkea kannattaa huomioida se, että jos sä kysyt täällä jotakin niin kuin tässä chattiruudussa, niin projektpadi vastaa nimenomaan tähän projektiin liittyvillä vastauksilla, eikä tavallaan niin kuin jotakin yleistä. Joo. Tämä on niin kuin erittäin kiinnostavaa, koska olikohan viimeksi eilen keskusteltiin just siitä meidän tekoälykehittäjien kanssa, että tavallaan olisiko järkevää tuoda asiakkaalle just se chatti niin kuin siihen sovelluksen sisälle, koska silloinhan pystyttäisiin just käyttämään sitä dataa, mikä siellä on. Että niin kuin, kyllähän toi ehdottomasti toi on erittäin hyvä niin kuin ominaisuus. Joo, ja nyt jos ajatellaan niin kuin tässä kohtaa, no nyt saa vähän tämmöisen niin kuin tavallaan kevyen analyysin, eli ei ihan yhtä massiivinen analyysi kustannuksista kuin täältä cost managementin kautta, vaan tämähän voi olla niin kuin asia, joka projektipäällikön kannattaa vaikka aina kun on päivittänyt kuukauden ennusteet ja kuukauden toteumat, niin tästähän on hyötyä projektipäällikölle, kun ei tarvitse oikeastaan itse miettiä. Kysyy projektpari AI-chatilta, että hei, mikä mun budjetin tilanne on.
Kyllä. Kyllä, riittää. Ja sano vaan. Joo, en ollut mitään. Mulla on täällä semmoinen kysymys lukee, että miten tämä ero siitä, että käytetään normaalia chat-GPT:tä, mutta se ehkä on niin kuin aika turha kysymys tässä vaiheessa, että justiin ei tuo kellekään lisäarvoa, mutta että tavallaan jotain yksittäisiä vaiheita voisi tehdä ihan samalla niin kuin chat-GPT:llä. Mutta mikä ehkä mä kuitenkin kysyn, että mikä sun mielestä tavallaan se isoin lisäarvo, että tuodaan se tavallaan se keskustelu sinne ohjelmistoon versus, että joku hoitaisi näitä eri osioita niin kuin chat-GPT:n kanssa? Se ehkä niin kuin oleellisin ero on mun mielestä se, että jos ajatellaan, että mä haluaisin vaikka tämmöisen talousanalyysin, mikä mulla äsken oli, niin jos mä tekisin sen niin kuin vaikka OpenAIlla, niin mä joutuisin antaa jonkun asteisen niin kuin Excelin ja pyytää siitä sitä analyysiä. Mutta se ei pysty tekemään niin kuin analyysiä koko sen projektin niin kuin historiasta. Tai jos ajatellaan, että mä haluaisin tietää sen projektin nykytilanteen, niin se ei pysty tekemään sitä analyysiä muuta kuin siitä yhdestä ajanhetkestä, siitä yhdestä snapista. Kyllä. Että sulla pitäisi olla sitten 2 Exceliä, että sulla olisi tallennettu siitä jostakin hetkestä ja nyt toisesta hetkestä. Että joo, toi on aika selkeä. Joo, ja tavallaan niin kun, jos ajatellaan myöskin sitä, että projektipäällikkö joutuisi itse miettimään ne kaikki promptit. Ja niin kun, tavallaan... Unohdetaan tämä keskustelu. Niin, joo. Mutta tätä meiltä aika usein kysytään. Joo, ihan varmasti kyllä. Ja varmasti varsinkin siinä vaiheessa, kun ei ole vielä nähnyt tätä, että miten tämä oikeasti toimii. Kyllä. Joo. Ja lähtökohtaisesti niin kun, mä voin näyttää sulle tällaisen, niin kun, tällaisen pienen todisteen. Tämähän on tämä perinteinen. Joo, kyllä. Lettutaikinan ohjeet. Niin. Joo. Kyllä, että tavallaan sieltä pystytään sitten semmoiset epäolennaiset jutut, niin Joo. Voidaan karsia pois. Kyllä, ja tällä kun tämä nyt on kuitenkin tämmöinen vapaamuotoinen keskustelu, niin voin sillä niin kuin kertoa, että 11-vuotias tyttäreni on myöskin testannut tätä chattia, ja hän on kysynyt projektparilta, että voitko kertoa, mikä hevonen mun kannattaa ostaa? Kyllä. Ja hän saa saman vastauksen. Joo, kyllä. Kaikkia kysymyksiä on kokeiltu. Joo, kyllä. Mutta ei olla vielä saatu mihinkään muuhun vastauksia kuin projektihallintaan liittyen, että Topias on pistänyt niin sanotusti aidat tiukalle. Joo, ja toi on erittäin hyvä tieto. Onko tämä ohjelmisto niin tässä vai onko suunnitelmia jo tulevaisuuteen? Että ilmeisesti niin elokuussa launchataan niin isommin tämä, mitä suunnitelmia jatkoon ja missä voi testata ja niin edelleen. Joo, eli ProjectBudin kehitys ei ole jäämässä tähän, vaan me launchataan seuraava 2.0-versio, joka on entistäkin ehompi kuin se, mikä maaliskuussa julkistettiin. Ja sen lisäksi loppusyksystä on tulossa ProjectBudiin vielä salkuhallinta, eli tarkoittaa käytännössä sitä, että organisaatio voi hallita kaikkia projektejaan ja siihen liittyvää priorisointia ja riskien hallintaa ja kustannusten hallintaa sitten kokonaisuudessaan. Nyt tämä näkökulma on ikään kuin, tämmöinen, voisiko sanoa, yksittäisen projektipäällikön tai yksittäisten projektien näkökulma. Ja joo, henkilökohtaisesti. Kyllä.
Ja sen lisäksi vielä ennen elokuun julkaisua, niin meillä on tulossa tähän muutakin featureia, eli tulee projektipäällikön avuksi myöskin niin kuin viestintäsuunnitelman tuottamista ja viestinnällisten toimenpiteiden suorittamista tekoälyavusteisesti ja sitten muutoshallinta. Sekä sitten niin kuin tämmöinen päätöspisteiden ikään kuin kriteerien valvonta vähäsen. Eli aika usein niin kuin organisaatioissa on projektin eri vaiheissa tietyt päätöspisteet ja tietyt asiat pitää olla silloin tehtynä. Niin tuodaan se myös tähän ja reaaliaikaiseksi niin, että tavallaan projektipäällikkö pystyy koko aika katsomaan, että aha, mä oon luvannut viedä vaikka P1. Niin, joo. Eli tavallaan kalenterointi tulee sinne. Kyllä, joo. Joo. Ja sitten valvonta tavallaan sen suhteen, että ei vaan pääse unohtumaan vaikka joku tietosuoja-arvioinnin tekeminen ja sitten hiffaa sitä kuukautta ennen kuin on päätöspisteet jo käsillä. Niin nimenomaan, kyllä. Joo. Eli tämmöinen ajoitus, mutta tuo viestintäpuoli on ihan selkeästi semmoinen, mitä tullaan varmasti tekemään tosi paljon tekoälyllä enempi, eli tavallaan olipa se sitten organisaation sisäinen tai ulkoinen tai mikä vaan, niin toi on todella hyvä juttu ja monesti se on niinku semmoinen puutteellinen, että joku tekee ja joku ei. Että siinä jos pystyy tekoäly auttamaan, niin se on hyvä juttu. Joo, se on itse asiassa ollut niin kuin, se oli yksi niitä niin kuin ton raportoinnin lisäksi semmoisia tärkeitä asioita, mitä oli mielessä, että mitä tähän haluaa. Et nyt me ollaan menty sitten vaan niin kuin tavallaan niin kuin pohjaa rakentaen, että nythän tekoäly pystyy paljon paremmin myöskin niin kuin ehdottamaan niitä viestinnällisiä toimia ja toimenpiteitä, kun täällä on tavallaan se koko projektihistoria. Kyllä. Mukaan lukien siis myös tehtävät ja milestoneit ja riskit ja niin edelleen. Jees, kiitoksia Mirva ja Tobias tosi paljon esittelystä ja kyllähän tämä niinku, se on aina mahtavaa nähdä, kun ekanakin kun on rakennettu tavallaan niinku nollasta uusilla kirjastoilla, kaikki näyttää hyvältä ja vielä niinku alusta asti se tekoäly otettu siihen tosi niinku keskeiseen rooliin tässä niinku kehityksessä, niin huikeaa nähdä tämmöisiä startuppeja. Toivotan vaan kaikkea hyvää teidän niinku syksyn launcheihin ja kehitykseen ja eiköhän me törmätä jossakin vaiheessa teidän ohjelmiston kanssa. Kyllähän itselläkin kaikenlaisia projekteja löytyy niin mä voin tulla testaamaan. Mutta kiitoksia teille tosi paljon ja ei muuta kuin seuraavaan podcastiin. Yritetään tässä kuukauden sisällä löytää seuraava haastateltava. Kiitoksia teille kummallekin tosi paljon. Kiitos Matti oikein paljon. Yes. Ja muistakaa laittaa kanavaa tilaukseen, katsottapa sitten YouTubessa tai Spotifyssa, niin näette taas seuraava haastattelu. Ei muuta kuin hyvät kesän jatkot tässä vaiheessa. Kiitoksia.